Mitä? Minä? Advanced Warfare. Siis tosiaan mä ajattelen nyt tästä tehdä video, koska pitkään ei tullut mitään kodia tehtyä. Ja siis nyt iski vaan tämmönen into. Okei, pelataan kodia, mä teen video. Selvä homma. Granata! Enemmin ottaa hei lippua, tehkää nyt jotain. No niin, se meni siinä jo myöhästi. Mikä toi lento oli? Näkeekö se tästä vielä paremmin? Ei, se oli ihan jäätävä. Mä en liikkunut niinku senttiäkään. Kaikki mun ruumiinosat vaan lamaantui ja mä vaan lentelin siinä. Fuck this! Fuck this! Tää video oli tässä, moi! Alright. Let's play some Call of Duty, motherfucker! Mä oon siis tosiaan jauhannut tätä peliä aika paljon. Mä oon jo kolmas prestikellä, level 24. Mutta mä en oo silti tehnyt kuin yhden montake tästä pelistä. Tää ootte paljon pyydellyt tästä videoa. Ainut homma on vaan se, että mitä videoita mä teen tästä pelistä. Se on ollut ainut ongelma. Mä en oo osannut päättää yhtään. Varsinkin tälle, jos mä yksin pelaan multiplayeria. Mä en tiedä minkälaisia videoita mä oisin tehty tästä. Tikkaat. Minä en tikkata käytä, kun tässä on nää jetpackit. What you guys doing? Mitä te touhutte täällä? Chain 753. What are you doing, mate? Okei. Okay. Clear. Hallo. Terve. Terve. Ei! Oh, goddammit! Come out, wherever you are! Mitä sä ennustat? Mitä sä What? Nyt mennään Detroitin alamaailmaan. Ihmettelemään menoja. Tuo ruohokin on niin downtownia, että se kasvaa asfaltin läpi. Se on niin downtownia nyt. Sit mennään. Fuck. Oh yeah, oh yeah. Noni. Let's go, let's go, let's go. Mitä vittua sä tut? Oh. Kattokaa toi timanttikamo. Lätkä näyttää, kun sitä ei kiinnostais yhtään. Tässä on tima. Nää. Sitten on tämmönen, jolla on GoProt ja kaikki tossa otsassa. Kaikki maailman vehkeet. Mikä tää haaroissa on niin kiehtovaa? Mitä? Okei. Okay. Ehkä se haarat kertoo sen persoonallisuuden. Momentum! Momentum! Siis toi kuulostaa, kun sillä olisi ummetusta joku koko ajan. Joka, ihan sama mikä pelimuoto. Sama äijä, se on sillä vääntelee vatsasta ja... Siellä on... Moi. Sama äijä, sitä vaan vääntää vatsasta ja on sillä... Momentum! Free for all! Team Deathmatch! What? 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 Get wrecked! Mikä toi huuto oli? No niin, kilpikonna. Suojele mua. Protect me. Protect me. Yes, thank you. Hei, sieltä tulee missile strikeit. Hei, jätkät. Aikamoisia tussareita oli. Hei, hei. Psst, psst. Mä en ikinä saa lyö ketään turpaan. Jää, yeah, victory, jos kyllä. Niin, tosiaan piti teitä kysyä semmoista asiaa, että minkälaista videoa te haluatte nähdä. Onko se tämmöstä niin sanottua ihan vaan pelailua? Vai sitten haluatte jotain kommentaria, missä mä kerron vaikka mun elämästä, syviä ajatuksia elämästä ja elämän tuolta puolen. Tai sitten jotain muuta. Kertokaa, jos teillä on jotain mielessä, niin pistäkää kommenttia, mä lueskelen niitä. Move, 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 you assholes! Ah, come on! Sen on, heittäkää paskaa! Ouhuu, meikä vaan dominoi, mennäs tänne. Oi, vihdoin saa antaa turpaa jollekin. Kirjaimellisesti nyrkkinaamaa, miltä maistuu se neljä rystystä. Suplitrop. Nämä on hyvä lisä tässä pelissä. Siis täältä voi saada kaikkea paranneltua kamaa, paranneltuja aseita, muita geareita. Joten nyt. Mitä mä tein jollain MP11? Jätket, noni, noni! Noniin, viimeinen käy liikkeelle. Hyvä, sit mennään. Otetaan tää voitto tästä pelistä.
That's what I'm talking about, bitches! Mitä? Come at me, bitch! Come at me! Mä tiedän tän mäpi. Mä tiedän nää jekut. Antaa tulla! Ei perkele! And that's the way, we do it. That's the way, 41-14. Tähän on hyvä lopettaa. Kertokaa mitä tykkäsitte, jos haluatte lisää, jättäkää tykkäys. Se oli Lakko täällä, nähdään ensi videossa. Moi!